Tämä video on tehty yhteistyössä EA Gamesin kanssa. Hans! Vem vet du? Identifiera en sisi! Hacka pärle! Tuli vapaa! Hyvin tehty. Nämä metsät on täynnä vihollisia. Sun täytyy olla valppaana. Mennään. Meidän täytyy vallottaa tää alue. En mä ymmärrä. Sen pitäisi olla täällä. Vihetää! Näyttää siltä, että minä en selviä. Missä on minun käsi? Tuossa minulla. Kuuntele. Se on sinusta kiinni nyt. Sinä olet meidän ainoa toivomme. Joten mene nyt www.nordiccreatorschallenge.com ja värväydy Suomen Battlefield 1 -joukkueeseen. Hakkapelit tarvitsevat sinua. Vielä on aikaa. Älä anna Ruotsin voittaa! Moi! Kiitos sulle, kun katsoit tämän video. Sen sijaan, että mä taas näyttäisin mun rumaa pärstään ja selittäisin kameran edessä sille niin ulkopuolella mun comfort zoneista, että apua. Niin mä ajattelin, että mä teen tämmösen helpon, kevyen pelikommentaarivideon ilman webcamia. Ennen kuin sä lähdet, mulla on muutama asia, mitkä saattaa kiinnostaa sua, varsinkin jos sä tykkäät katsoa meidän livestreameja ja sä olet Battlefield-fani. Ei tarvitse olla välttämättä sen pelin fani, kun sä vaan tykkäät nähdä sitä mun pärstääni. Mitä mä nyt näytän? Ei tää nyt toimi yhtä. Pohjoismaiden välinen Last Team Standing-tapahtuma, jossa minä ja 11 onnekasta teistä on mukana, striimataan marraskuun 19. päivä verkko-osoitteessa www.twitch.tv/NordicCreatorsChallenge.
siellä ja silloin minä ja Suomen joukkue kohtaamme Norjan, Tanskan ja Ruotsin joukkueet. Olette tervetulleita kannustamaan meidät voittoon, joten pistäkää se päivä ylös kalenteriin 19. marraskuuta. Mikäli te olette kiinnostunut siitä, että ketä meillä on vastassa, ketkä ne muut suuret YouTube-julkikset on, niin tsekakkaa toi verkkosivu, siellä lukee, oliko se nyt GXP Gaming, Noburg taas, ja Anderzell. Ne taisi olla ne herrat, jotka tässä on mukana. Suomen joukkueen jäsenet, eli hakkapeliitat, arvotaan lotolla kaikista yli 18 vuotta täyttäneistä osallistujista. Muutama päivä pelin julkaisun jälkeen, 21. päivä tätä kuuta, eli siis lokakuuta. Jos te olette kiinnostuneet koittamaan onneanne, niin vielä on tosiaan aikaa. Seuratkaa tuon verkkosivun, eli www.nordiccreatorschallenge.com ohjeita huolella. Ai niin, ja sellainen pikku vinkki siihen motivaatiotekstin kirjoittamiseen, että se kannattaa tehdä englanniksi. Mä oon aika semi lähes melkein kokonaan varma, että ne ihmiset, jotka nämä päätökset tekee, ei osaa sanaakaan suomea. Eli keep that in mind. Joten jos teillä nyt oli itse asiassa kirjoitettuna se suomeksi, niin mä kehotan, että te poistatte sen tweetin ja sit kirjoitatte sen saman tekstin tyyliin vaikka uudestaan englanniksi. Mä oon muutama niistä lukenut, ne on loistavia ollut osa niistä ja mikä tuokin mut seuraavaan pointtiin. Harmillista on se, että mä en pääse itse valitsemaan yhtäkään jäsentä tähän joukkueeseen. Tai no ei sekään itse asiassa pidä paikkansa. Mä olisin voinut valita mukaan 2-5 henkilön itse. Mutta ihan jos rehellisiä ollaan, mun mielestä se oli reilumpaa, että kaikilla on yhtä suuri mahdollisuus, joten mä jätän sen aivan täysin teidän arpaonnenne nojaan. Heti kun minä saan tietää, että ketkä teistä päätyy joukkueeseen, niin tulen Todnäk ottamaan teihin yhteyttä tavalla tai toisella, joten pitäkää huoli, että teidät saa esimerkiksi vaikka Twitteristä kiinni viestittelyllä tai jostain muusta sos-mediasta. No, kiitos. Mikäli te ette ole kiinnostuneet tulemaan tapahtumaan mukaan, mutta olette kiinnostuneet Battlefield 1-pelistä, niin tiedätte varmasti sovelluksesta Origin. Origin on pelisovellusalusta, jossa pystyy hallinnoimaan ja muun muassa ostamaan pelejä. Minun henkilökohtainen lempiosani Originia on EA:n ilmaiset pelit. Täältä löytyy muinaisia herkkuja, kuten esimerkiksi Westwoodin Nox ja Bullfrogin Dungeon Keeper. Täysin ilmaiseksi. Se syy, minkä takia mä mainitsen tästä nyt, on, että isot herrat pyysivät minua vielä tällä videolla keskustelemaan erilaisista Battlefield 1-bundleista, mitä Originista voi ostaa, joten tässä menee. Battlefield 1:stä löytyy 3 erilaista versiota Originissa. Standard, Deluxe ja Ultimate Edition. Standard-versio on pelkkä peli, mutta Deluxe-versiossa sinulla on mahdollisuus päästä pelaamaan jo 18. päivä lokakuuta, eli siis 3 päivää etuajassa. Sen lisäksi Deluxe Editiolla saat erilaisia skinejä, kuten punaisen baronin 2-tason lentokoneen. Oh my god! Ultimate Edition sisältää kaikki edellä mainitut sekä Battlefield 1 Premium Passin. Eli ihan perus tämmöstä pre-DLC-kauraa. 4 themed expansion packs sekä 14 Battlefield 1 caseä ja dog tagia. Dog tagia! Mulla oikeesti mitään hajuakaan. Mitä sä teet noilla? Jättäkää mun kommentteja, mä tiedän, mitä. What you are do with dog tag? I have no idea. No keissi nyt on keissi. Keissit saa settei. Keissit saa skinei. Saat nahkaa. Mahtavaa nahkaa. No. Sen lisäksi, jos siellä nyt on tän suunnattoman sellout-puheen jälkeen vielä joku kuuntelemassa, niin hyvä, koska mä en itse asiassa itse tiennyt tästä, kunnes joku huomautti mua sitä erikseen Twitterissä. Jos sulla on EA Access, eli tällainen palvelu, missä sä maksat kuukausittain noin $5, niin sä saat sellaisen kokoelman pelejä pelattavaksesi. Ja yksi näistä peleistä tällä hetkellä on 10 tunnin trial editio Battlefield 1. Ja itse asiassa mulla kävi suunnaton tuuri tämän kanssa, että mä pääsin nyt ennen pelaamaan sitä, että mä pystyn viimeinkin näyttämään jotain pelimateriaalia, missä mä oikeasti pelaan. Eli kaikki materiaali, mitä te nyt näette, on siitä trial-versiosta. Se pitää erikseen, siis nyt sen verran mun on pakko antaa miinusta, koska se oli ihan jäätävän haun takana. Mä menin sen pelin infoon, mä ihmettelin, miksei täällä ole sitä trialia, niin se on erikseen semmoisessa paikassa kuin talo tarjoaa tai jotain ei kun se oli EA Access Play First Trials. Joo, okei, no niin, siinä se nyt oli. Ja siinä se oli Get It Now. Ehkä mä olisin vaan tyhmä, koska nyt kun mä katsoin sen uudestaan, niin okei, no se on ihan fiksus paikas, mut en mä tiedä, ei mulla oikeastaan ollut mitään muuta sanottavaa. Mä vaan haluatte tiedä, että mä oon ihan himpskutin innoissani siitä tulevasta Pohjoismaiden välisestä kamppailusta. Se tulee oikeasti varmasti olemaan tosi siistiä. Melkein sanoin sikasiistiin. Sitten kun mä tiedän enemmän, niin mä pistän teille video, missä mä kerron enemmän. Mun on pakko sanoa tähän jälleen kerran vielä kiitos, että tämmönen yhteistyö EA Gamesin kanssa, se olisi mahdollista ilman teitä, joten kiitos oikein paljon kaikille teille, että jaksatte kaikkea mun
kaikkia mun tohelointia ja muuta. Viettäkää oikein hyvä viikko. Nähdään seuraavalla videolla. Moro!